Kolmas neljättä luku. Urosten urho. Kuinka voipi? Nyt itse titus lartius. Marsius. Kuin mies mi tuomarina tuomitseepi. Maanpakoon yhden toisen kuolemaan. Vapauttaa tuon, tuot uhkaa, tuota säälii. Koriolanus. Vannitun abotin rusoittavilla kasvoilla kuvastui yhdellä haavaa loukattua ylpeyttä, masennettua keikarimaisuutta ja ruumiillista pelkoa. Mitäs tämä on, hyvät miehet, kysyi hän äänellä, josta nuo kaikki kolme tunnetta hyvin kävivät ilmi. Mitenkä onkaan teidän laikanne? Oletteko turkkilaisia vai kristityitä, kun tällä tapaa kohtelette pappismiestä? Tajuatteko, mitä tämä tietää, manus imponere in servos domini? käydä käsin Herran palvelijain kimppuun. Te olette ryöstäneet tyhjäksi matkareppuni, repineet ryysyiksi taidokkaasti kulotun pitsihiippani, joka olisi sopinut kardinaalillekin. Toinen mies minun sijassani olisi uhannut, excommunicabo vos, julistan teidät pannaan. Mutta minä olen leppyisä mies ja jos tuotte takaisin juhtani, päästätte munkkini vapaiksi ja annatte takaisin tavarani, maksatte paikalla sata kruunun kolikkoa jorvauksin luostarin korkean alttarin edessä luettavia messuja varten, ja jos valallisesti lupaatte olla maistamatta metsänriistaa tästä päivästä ensi pääsiäiseen asti, sitten kenties ei tule enempiä jälkiseurauksia tästä hurjasta tempustanne. Pyhä isä virkkoi sissipäällikkö, minua pahoin sulettaa, jos jotkut seuralaisistani ovat kohdelleet teitä tavalla, josta teillä on syytä lausua isällisiä moitteitanne. Kohdelleet, sanoi pappi rohkaistuen sissipäällikön suopeasta puheesta, sillä tavalla ei kohdella hyvärotuista koiraakaan, saatikka kristittyä, vielä vähemmin pappismiestä ja kaikkein vähimmin pyhän jorvauksin luostarin abottia. Olihan siellä muuan jumalaton runoseppäjuoppo Allan Adeil, Nebulo Kuidam, mikä lurjus lieneekin, joka uhkasi lyödä minua, eipäs, tappaakin hän uhkasi, jollen maksaisi 400 kruunun lunnaita kaiken sen tavaran lisäksi, jonka hän jo oli ryöstänyt minulta, kultaisia kaulaketjuja sekä arvaamattoman kalliita jalokivillä kaunistettuja sormuksia. Puhumattakaan kaikesta siitä, mikä heidän kömpelöissä käsissänsä on mennyt rikki tai vikaantunut, niin kuin esimerkiksi pesusienirasiani ja hopeiset hiuskähertimeni. Mahdotonta, että Allan Adeil olisi niin pahasti kohdellut teidän arvoistanne miestä, vastasi päällikkö. Onpa kuitenkin, tämä on niin totta kuin pyhän Nikodemuksen evankeliumi, vakuutti Abotti. Ja vannoipa hän kauheasti kiroten hirttävänsä minut korkeimman tammen latvaan. Vannoiko hän sen todella? No sitten, arvoisa isä, teette luulakseni viisaimmin, jos suostutte siekailematta hänen vaatimukseensa, sillä Allan Adeil on mies pitämään sanansa, jos hän kerran on jotakin sellaista vannonut. Leikkiähän te minulle puhutte, virkkoi hämmästynyt Abotti nauraen väkinäisesti. Ja sukkelaa leikkipuhetta kuuntelenkin hyvin mielelläni. Mutta ha ha ha. Kun sitä leikkiä on kestänyt koko pitkän yön, niin olisi jo aamulla aika kääntyä totisiin puheisiin. Minä olenkin nyt vakava kuin ripittävä pappi, vastasi sissipäällikkö. Teidän täytyy, herra Abotti, suorittaa meille kelpo lunnaat. Muuten on luultavaa, että luostarikuntanne saa valita itselleen uuden päällikön, sillä lunnaitta ette pääse kotiinne takaisin. Oletteko te kristityitä, valitti abotti, kun piette tämmöisiä puheita kirkonmiehelle. Kristityitäkö? Olemme maar. Ja onpa meillä vielä päälliseksi pappejakin joukossamme, vastasi sissipäällikkö. Astukoonpa iloinen sotapappimme esiin ja selittäköön tälle arvoisalle hengelliselle herralle asiaa valaisevat raamatun paikat. Munkki, joka vielä oli puoli pöpperössä, oli pukenut erakkokaavun vihreän nuttunsa päälle ja lausui nyt, kaapien kokoon kaikki latinan murut, jotka hän aikanansa oli korvakuulota oppinut, Deus fasiat salvan beninitatem vestram, Jumalan armo teille, hyvä Herra. Terve tultuanne tänne sinisille saloille. Mitä jumalatonta narinpeliä tämä on, tiuskaisi abotti. Jos sinä, Veikkonen, todella olet pappissäätyyn kuuluva, niin sopisi sinun paremmin neuvoa minua, miten näiden miesten käsistä pääsisin, kuin että kumartelet näin markkinaerveilijän tavoin. Enpä totta puhuen, arvoisa isä, vastasi munkki, tiedä muuta kuin yhden vapautuskeinon teille. Nyt on meillä antinpäivä ja me olemme kymmenystemme ajossa. Mutta ettehän toki ottane veroa kirkon mieheltä, toivon minä, hyvä veljeni, sanoi abotti otamme Maar kirkon miehiltäkin yhtä hyvin kuin maalikoilta, vastasi munkki. Ja sen tähden Herra abotti, fasite vobis amikos de mammone inikuitatis, tehkää itsellenne ystäviä väärästä mammonasta, sillä mikään muu ystävyys ei tässä nyt auta. Iloisia metsämiehiä minä aina mielelläni näen, virkkoi abotti laukkeammalla äänellä. Kas niin, älkää tekään olko minua kohtaan kovin pahoja. Olen minäkin hiukan tottunut metsästystemppuihin ja osaan puhaltaa torveen selvään ja kirkkaasti, niin että joka tammi kaikuu vastaan. Kas niin, älkää olko minulle kovin pahoja. Antakaa hänelle torvi, käski päällikkö, koetetaanpa, onko hän semmoinen mestari kuin hän kerskaa. Abotti törähdytti torveen pari kertaa, mutta päällikkö pudisti päätään. Herra abotti, virkkoi hän, osaatte te kyllä puhaltaa iloista säveltä, mutta ette sentään pääse lunnaitta. Meidän ei kannata, käyttääkseni erään kelpo ritarin kilpeen piirrettyjä sanoja, päästää teitä vapaaksi torventerähdyksen hinnalla. Sitä paitsi minä havaitsin teidän olevan niitä miehiä, jotka uusilla ranskalaisilla rillityksillä ja rallatuksilla hämmentävät meidän vanhoja englantilaisia säveleitämme. Kuules, Abotti, tuo viimeinen rallatuksesi on koloittanut lunnaitasi 50 kruununkolikolla, koska noin pilasit vanhan sankarimaisen metsätorven soittomme. Näenpä, Veikkonen, sanoi Abotti närkästyneenä, ettei ole helppo olla sinulle mieliksi metsästysasioissa. Ole kuitenkin suopeampi lunnaihin nähden. Sanalla sanoen, koska minun täytyy, niin kuin sanotaan, antaa pirun ottaa veronsa, kuinka paljon tulee minun siis maksaa sakkoa sen johdosta, että matkustin Votlingin maantietä muistamatta ottaa viittäkymmentä sotamiestä kintereilleni. Eikö olisi parasta, kuiskasi rosvojoukon alapäällikkö Loksliille, antaa abotin määrätä juutalaisen lunnaat ja juutalaisen taas vuorostaan abotin päästörahat. Oletpa aika hulivili, virkkoi päällikkö, mutta ehdotuksesi ei ole hullumpia. Kuules, juutalainen, astu likemmäksi. Katsastapa tuota pyhää Eimer-isää rikkaan jorvauksin luostarin abottia ja lausu sitten oikeana arviomiehenä, kuinka suuret lunnaat meidän sopii vaatia häneltä. Tiedäthän sinä hänen luostarinsa tulojen määrän sen takaan. Tiedän kyllä, sanoi juutalainen. Olenhan minä usein ollut kauppa-asioissa noiden hyvien isien kanssa ja olen ostanut heiltä sekä nisuja että ohria ja muuta maanviljaa sekä myös villoja. Oho, on siellä rikkautta noissa luostarin tiluksissa, ja on heillä lihavaa ruokaa ja makeaa juomaa, noilla hyvillä jorvauksin isillä. Jos minulla miesparalla olisi noin komea koti ja niin suuret tulot joka kuukausi ja vuosi, niin maksaisinpa aika paljon hopeaa sekä kultaa vapaudestani. Sinä juutalaiskoira, huusi abotti, sinähän, sen riivattu, itse parhaiten tiedät, että meidän pyhä luostarimme on velassa pääalttarin korisaint ja siitä, kun viime vuodeksi varustitte kellarinne tavallisella kaskonnen viinimäärällä, keskeytti juutalainen, mutta kaikki nuo ovat pieniä asioita. Kuulkaa tuota uskotonta koiraa, huusi pappismies, jupiseehan hän mokomiakin, ikään kuin meidän pyhä veljeskuntamme velkaantuisi sen viinin vuoksi, josta meillä on lupa välistä ottaa siemaus propter necessitaten et ad Frikus tepelendum tarpeen tullessa ja suojaksi pakkasta vastaan. Tuo ympärileikattu konna tekee pilkkaa pyhästä kirkosta, ja tässä seisovat kristityt miehet kuuntelemassa pilkka -ajaa, ja edes kieltämättä häntä. Kaikesta tästä puheesta ei teille ole apua, päätti päällikkö. Määrätkää nyt vain, Iisak, kuinka paljon hän voi maksaa nahan ja karvan tulematta kokonaan nyljetyksi. Noin 600 kultakorikkoa, sanoi Iisak, voi tämä kelpo abotti vallan hyvin maksaa teille. Uljaat ja kunnioitettavat miehet, ja sittenkin on hän vielä istuva Sangen pehmeällä tuolilla. 600, lausui päällikkö vakavasti, siihen tyydyn, hyvin puhuit, Iisak, 600 kultaista kolikkoa. Tämä on oikea tuomio asiassanne, herra abotti. Oikein puhuttu, säästivät toiset sissit, Salomo ei olisi osannut sen viisaammin tuomita. Sinä kuulit tuomiosi, abotti, virkkoi päällikkö. Oletteko te riivattuja, hyvät miehet, sanoi Abotti, mistä minä saisin niin suuren summan. Vaikka möisin itse kalkin ja kynttilänjalat jorvauksin kirkon alttarilta, niin tuskinpa sittenkään saisin edes puoliakaan kokoon. Ja tätä asiaa en saa toimeen menemättä itse jorvauksin luostariin. Te saatte pitää molemmat minun seurassani olevat munkit panttina. Se pantti ei paljoa takaisi, vastasi sissipäällikkö. Sinä saat jäädä tänne, abotti, ja he saavat mennä lunnaita hakemaan. Sinulta ei tule puuttumaan täällä viinipikaria eikä hirvenpaistia sillä aikaa. Ja koska sanot olevasi halukas metsästykseen, saatpa tässä kokea semmoista ampumista, jonka vertaista et vielä ole tainnut ikänä nähdäkään. Tai jos se olisi teille mieleen, virkkoi juutalainen, joka tahtoi mielistellä sissejä, voisimme lähettää joukkiin niitä rahoja ottamaan. Minä lainaisin ne eräästä talteeni uskotusta pääomasta, jos vain tämä kunnioitettava Herra Abotti tahtoo antaa minulle velkakirjan. Hän antaa sinulle minkälaisen paperin vain vaadit, Iisak, sanoi sissipäällikkö, ja sinä saat sitten maksaa yhdessä sekä Eimer Abotin lunnaat että omatkin päästörahasi. Omatko päästörahani? Voi voi, uljaat herrat, vaikeroi juutalainen. Minähän olen hävinnyt, perin köyhä mies, kerjuusauva kädessä minun tulisi vaeltaa loppuelämäni, jos täytyisi maksaa teille viisikymmentäkin kultakolikkoa. Siitä asiasta päättäköön abotti, vastasi päällikkö. Mitä te arvelette, Eimer isä, kannattaako tämän juutalaisen maksaa runsaat lunnaat? Kannattaako hänen, vastasi abotti. Eikö hän ole Iisak jookilainen, jolla riittäisi rikkautta, vaikka hänen tulisi lunastaa kaikki kymmenen Israelin heimoa, mitkä vietiin Assyrian vankeuteen? Itse en tosin paljon tunne häntä, mutta meidän kellarimestarimme ja rahastonvartijamme ovat usein olleet tekemisissä hänen kanssaan. Ja kuuluupa hänen talonsa Jorkissa olevan niin täynnä kultaa ja hopeata, että on oikein häpeä, kun semmoista sattuu kristityssä maassa. Jokainen kristitty kummastelee, miten tuommoisten verta imevien toukkien sallitaan kaluta maata ja itse pyhän kirkon ylintä hävyttämillä koronkiskomisillansa. Malttakaa, pyhä isä, vastusti juutalainen, hillitkää ja lauduttakaa toki vihaanne. Suvaitkaapa muistaa, etten minä pakota kenellekään rahojani lainaksi ja kun papit tai maalikot, munkit ja ritarit, abotit ja kuninkaat koputtavat oveani lainan tarpeessa, niin eivätpä he käytä näin pahoja sanoja. Iisak Veikkonen, niin silloin kuuluu, tahdotko tässä asiassa tehdä minulle hyvän työn? Kyllä minä maksupäivästä pidän rehellisesti huolta, niin totta kuin toivon pääseväni autuuteen. Ja hyvä Iisak, jos koskaan olet ihmistä auttanut, niin ole ystäväni tässä pulassa mutta kun maksupäivä tulee ja minä vaadin omaani takaisin, mitä minä silloin saan kuulla muuta kuin perkeleen vietävä juutalainen. Ja Egyptin rutto hävittäköön koko sukukuntasi. Sekä muita tällaisia puheita, joilla raakaa, väkivaltaista roistokansaa yllytetään meitä muukalaisraukkoja vastaan. Abotti virkkoi päällikkö, onpa hän, vaikka juutalainen, puhunut totta. Näärää sinä vain hänen lunnaittensa summa, niin kuin hän määräsi sinun päästörahasi ilman enempiä pahoja sanoja. Ei kukaan muu paitsi Latro Famosus mainio Rosvo, joiden sanain selityksen minä jätän toiseen aikaan ja tilaisuuteen, sanoi Abotti, panisi kristittyä pappia ja kastamatonta juutalaista rinnakkain. Mutta koska vaadit minua määräämään tämän koiran hinnan, niin sanon suoraan, että teille tapahtuisi vääryys, jos hän maksaisi penniäkään vähemmän kuin tuhannen kolikkoa. Se on päätös, se on päätös, lausui päällikkö. Se on päätös, se on päätös, säästivät metsäsissit. Kristitty on osoittanut, että hän on paremmin kasvatettu ja on ollut anteliaampi meitä kohtaan kuin juutalainen. Auttakoon isieni Jumala, vaikeroi juutalainen. Tahdotteko peräti hävittää minut köyhän miehen? Minä olen tänä päivänä kadottanut tyttäreni, tahdotteko samalla myös ryöstää minulta elatukseni? hän sinulla nyt on huolta elatuksesta, koska kadotit tyttäresi, arveli Eimer. Voi, voi, hyvä herra, vastasi Iisak, teidän papillinen säätynne ei salli teidän tuntea, miten lujasti lapsemme ovat kasvaneet kiinni sydänjuuriimme. Voi, Rebekka, sinä rakkaan raakelini tytär. Jos jokainen lehti tuossa puussa olisi kultasekiini ja kaikki ne sekiinit minun omiani, antaisin koko sen rikkauden mielelläni, kun vain saisin tietää sinun olevan hengissä ja pelastuneen nasarealaisten käsistä. Oliko tyttäresi mustatukkainen neiti, kysyi yksi sisseistä, ja oliko hänen huntuunsa kudottua silkkiä ja hopealla tikattu. Niin oli, niin oli, sanoi vanha mies nyt vapisten toivosta samoin kuin äsken vielä pelosta. Isä Jaakob, sinua siunatkoon. Voitko antaa minulle tietoa hänen pelastuksestaan? Hän se sitten oli virkkoi jousimies, jonka tuo ylpeä temppeliherra kuljetti muassaan, kun hän eilis iltana raivasi itselleen tien joukkomme läpi. Minulla oli jo jousi jännitettynä lennättääkseni nuolen hänen jälkeensä. Mutta säästinpä hänet kuitenkin, sillä pelkäsin, että nuoli voisi tehdä pahaa neitoselle. Voi, vastasi juutalainen. Soisinpa, että olisit ampunut, vaikka nuoli olisikin käynyt tyttäreni sydämeen parempi hänen olisi maata esiisiensä hautakammiossa kuin tuon irstaan, julman temppeliherran häpäisevällä vuoteella. Ikhabad! Ikhabad! Kunnia on huoneestasi kadonnut. Veikkoset sanoi päällikkö katsahtain ympärilleen, tuo mies on tosin vain juutalainen, mutta hänen surunsa liikuttaa kuitenkin sydäntäni. Tunnusta meille suoran, Iisak, veisikö tämä tuhannen kolikon maksu viimeisen rovon kukkarostasi? Tämä kysymys muistutti taas Iisakin mieleen hänen maalliset tavaransa, joita hän juurtuneesta tavasta oli tottunut rakastamaan melkein yhtä paljon kuin lastansakin. Hän vaaleni ja sammalsi eikä voinut olla myöntämättä, että hänelle sittenkin saattaisi jäädä hiukan yli. No niin, anna olla vain kuinka paljon jääneekin, sanoi sissipäällikkö, emme tahdo ruveta pitämään niin kovin tarkkaa lukua sinun kanssasi. Rahoitta olisi sinun yhtä mahdotonta pelastaa lapsesi ritari Briande Boiskuibertin kynsistä kuin ampua uljas uroshirvi kärjettämällä nuolella. Emme siis tahdo ottaa sinulta suurempia lunnaita kuin Eimer Abotiltakaan, tai paremmin vielä, sata kultakolikkoa vähemmän, jotka luovutan omasta osastani, jotta tälle arvoisalle veljeskunnallenne ei tulisi mitään vahinkoa. Samalla me myös vältämme sen ilkeän moitteen, että olisimme muka arvioineet samanarvoisiksi juutalaisen kauppiaan ja kristityn hengellisen Herran. Ja näin juutalainen jääpi sinulle 500 kolikkoa tyttäresi lunnaiksi. Temppeliherrat rakastavat hopeasekelien loistoa yhtä paljon kuin mustien silmien säihkyä. Riennä siis ja kilistä sekeleitäsi pois Kuibertin korvissa, ennen kuin pahempaa tapahtuu. Sinä tapaat hänet, niin sanovat vakojamme, hänen veljeskuntansa lähimmässä preseptoriokartanossa. Puhuinko oikein, iloiset veikkoseni? Sissit ilmaisivat suostuvansa päällikön päätökseen. Ja Iisak, jonka surua tieto, että hänen tyttärensä oli elossa ja kenties rahalla lunastettavissa, oli paljon lievittänyt, Heittäytyi jalomielisen sissipäälikön jalkoihin ja hieroen partaansa päällikön saappaisiin hän tavoitteli hänen viheriän nuttuunsa helmaa suudellakseen sitä. Mutta Loksli peräytyi ja irroittautui ylenkatseellisesti juutalaisen halailusta. Nouse sen vietävä, nouse ylös. Minä olen englannin mies enkä kärsi tuommoisia itämaan kumarruksia. Käy polvillesi, kun Jumalaa rukoilet, mutta älä kiittele syntisparkaa tuolla tavoin. Aivan niin, juutalainen, puuttui Eimer Abotti puheeseen, käy polvillesi Jumalan eteen, jonka edustajana tässä on hänen alttarinsa palvelija, ja kukapa tietää, jos sinä totisesti teet katumusta ja annat soveliaita lahjoja pyhän Robertin arkkuun, mikä armo voi tullakaan sinun sekä Rebekka tyttäresi osaksi. Minun on sääli sitä tyttöä, sillä hän on sievä ja suloinen ulkomuodoltaan, näin hänet Aspin turnajaisissa. Ja ritari Briande Boiskuibertiin voi minun sanani vaikuttaa paljon. Mieti siis, millä tavalla voisit ansaita, että puhuisin hänelle sinun puolestasi. Voi, voi, valitti juutalainen. Joka haaralta ryöstäjiä hyökkää päälleni, olen aivan kuin ylen annettu assyrialaisten ja egyptin kuninkaan saaliiksi. Mitä muuta kohtaloa ansaitseekaan kirottu kansakuntasi, vastasi Abotti. Sanohan pyhä raamattu, verbum domini proieserunt et sapientia est nulla in ais, he ovat hyljenneet Jumalan sanan, eikä heissä ole yhtään viisautta, propterea dabo mulieres eorum exteris, sen tähden annan heidän vaimonsa muukalaisille, se tahtoo sanoa, tässä tapauksessa temppeliritareille. Et hesauros eorum haeredibus aliensis, ja heidän tavaransa vieraille perillisille, niin kuin nyt näille kelpomiehille. Iisak huokasi syvään, alkoi väännellä käsiänsä ja vajosi taas äskeiseen tuskaan ja suruun. Mutta sissipäällikkö veti hänet syrjään. Ajattele tyystin, Iisak virkkoi loksli, mitä tässä asiassa otat tehdäksesi. Minä neuvoisin sinua taivuttamaan tämän pappismiehen ystäväksesi. Hän on turhamielainen, Iisak, ja hän on rahanahne, ainakin hän tarvitsee rahaa tuhlarin elämäänsä. Sinä voit helposti tyydyttää hänen rahanhimonsa, sillä älä luulekaan, että saat silmeni sokaistuksi noilla ruikutuksilla köyhyydestäsi. Minä tunnen hyvin, Iisak, sen rautakirstunkin, missä rahapussejasi pidät. Mitä? Enkö tunne tuota isoa kiveä omenapuun juurella sinun puutarhassasi Jorkissa, siitähän mennään alas kiviseen kellariin. Juutalainen vaaleni kalmankarvaiseksi mutta älä kuitenkaan pelkää mitään minun puoleltani, jatkoi sissipäällikkö, sillä me olemme vanhoja tuttuja. Etkö muista sairasta jousimiestä, jonka sinun kaunis tyttäresi Rebekka Jorkissa lunasti kahleista, ja jota hän sitten hoiti kotonaan, kunnes hän jälleen tuli terveeksi? Muistatko, miten silloin lähtiessä annoit hänelle kolikon evääksi? Koronkiskuri sinä olet, Iisak, mutta parempaa korkoa et liene milloinkaan saanut rahoistasi kuin nyt saat tuosta pienestä hopearahasta, sillä se on tänään säästänyt sinulle 500 kultarahaa. Sinäkö siis olet se, jota me sanoimme Dikkon jousenjännittäjäksi, sanoi Iisak. Tuntuipa minusta äänesi tutulta. Samainen jousenjännittäjä minä olen, vastasi päällikkö, ja myös Loksli, ja onpa minulla vielä useampia muita kelponimiä lisäksi. Mutta erehdytpä, hyvä jousenjännittäjä, luulossasi, mitä tuohon kiviseen kellariin tulee. Niin totta kuin taivaan apua toivon, se kellari ei sisällä muuta kuin vähäisen kauppatavaroita, jotka mielelläni annan teille. Sata kyynärää vihreää sarkaa miehillesi ja sata espanjan ruokon jousiksi ja sata silkkistä jousenjännettä, vahvaa, tasakiertoista ja sileätä, ne kaikki lähetän sinulle kiitokseksi hyvyydestäsi, kunnon dikkon, jos vain lupaat, ettet et hisku kenellekään mitään siitä kivisestä kellarista, hyvä dikkon. Minä olen siitä ääneti kuin metsähiiri, vastasi sissipäällikkö, ja usko minua, että minun on oikein sääli tytärtäsi mutta häntä en voi auttaa. Temppeliritarin peitsimiehiä vastaan minun jousimieheni eivät kestä aukeilla kedoilla, ne lentäisivät pian hajalleen, niin kuin akanat tuuleen. Jotakin kenties olisin voinut tehdä, jos silloin olisin ollut saapuvilla, kun hän kuljetti Rebekkaa pois, mutta nyt ei muu auta kuin viisaus. Kuule, pitääkö minun hieroa sinun puolestasi kauppaa Abotin kanssa? Tee niin, Dickon, Jumalan nimessä, jos voit auttaa minua saamaan takaisin sydämeni lapsen. Mutta muistakin, sanoi sissipäällikkö, et keskeytä minua sopimattomalla kitsaudellasi. Sitten tahdon hänen kanssaan sovitella puolestasi. Näin sanottuaan hän poistui juutalaisen luota, joka kuitenkin seurasi häntä kuin kuvajainen. Einer Abotti, virkkoi päällikkö, tulkaa syrjään puheilleni tämän puun juurelle. Ihmiset väittävät, että te rakastatte viiniä ja neitosten hymyjä enemmän kuin teidän säätynne sallisi, herra pappi, mutta eihän se asia minuun koske. Olen myös kuullut, että kelpo metsäkoirapari ja nopea hevonen ovat teille mieleen, ja arvelenpa, koska te rakastatte tämmöisiä kalliita huvituksia, ette ehkä vihaa kullalla täytettyä kukkaroakaan. Mutta sitä en ole koskaan kuullut, että väkivalta ja julmat teot olisivat teille mieleen. Kuulkaa siis, tässä on Iisak, joka tahtoo antaa teille varoja huvituksen ja hauskan ajanvieton hankkimiseen, nimittäin sata hopeamarkkaa sisältävän pussin, jos hänen onnistuu teidän sananne kautta saada tyttärensä vapautetuksi liittoveljenne temppeliherran vallasta. Eheällä ja täydellä kunnialla, niin kuin hän oli ryöstettäessä, lisäsi juutalainen, muuten kauppa on mitätön. Vaiti Iisak sanoi sissipäällikkö, muuten heitän asiasi sikseen. Mitä sanotte tarjoukseeni, Eimer abotti? Tämä asia, lausui abotti, on luonteeltaan kahdenlainen. Sillä jos toiselta puolen teenkin hyvää, niin toiselta kannalta katsoen koituu se juutalaisen eduksi ja on siis vasten omaa Mutta jos juutalainen suostuu auttamaan kirkkoa sillä, että antaa hiukan rahaa meidän makukamarimme korjaamista varten, niin tahdon kuitenkin rikkoa omaa tuntoani vastaan ja olla avullisena hänen tyttärensä takaisin saamisessa. Mitä siihen tulee, että lisättäisiin parikymmentä markkaa makukamaria varten, vastasi sissipäällikkö, vaiti, Iisak, sanon minä, tai pari hopeista kynttilänjalkaa alttarin koristukseksi, niin siinä emme rupea tinkimään. No mutta, hyvä dikkonjousen jännittäjä, yritti Iisak jälleen keskeyttää häntä. Hyvä juutalainen, hyvä luontokappale, hyvä maan mato, tiuskaisi sissipäällikkö maltittomasti, jos sinä vielä edelleen näin punnitset sydämessäsi halvan mammonasi ja tyttäresi hengen sekä kunnian painoa, niin minä vannon taivaan nimessä vieväni putipuhtaaksi jokainoan rovon, mitä sinulla on, ennen kuin kolme vuorokautta on kulunut. Iisak kutistui kokoon säikähdyksestä ja vaikeni. Ja minkä vakuuden saan kaikista näistä lupauksista, kysyi Abotti. Jos Iisakin asia tulee teidän avullanne onnelliseen päätökseen, vastasi sissipäällikkö, niin pidän huolta sen vannon pyhän Hubertin kautta, että te saatte rahat häneltä hyvässä hopeassa. Ja jollei hän sitä tee, niin minä kuritan häntä semmoisella tavalla, että hän mieluummin soisi maksaneensa 20 sen vertaa. No hyvä siis, juutalainen, sanoi Eimer, koska minun pitää sekaantua tähän asiaan, niin annappa kirjoitusneuvosi tänne, mutta maltas, ei, mielummin kuin käyttäisin sinun kynäsi, paastoisin vuorokauden. Mistä nyt toinen kynä saataisiin? Jos teidän hurskas omatuntonne ei salli juutalaisen kynän käyttämistä, niin kyllä minä hankin toisen, virkkoi sissipäällikkö. Näin sanoen hän jännitti jousensa ja tähtäsi nuolellansa heidän ylitsensä lentävään metsähanheen, ison parven etumaisinta, joka paraikaa kiiti Holdernessin syrjäisille ja jylhille soille päin. Lintu kapsahti maahan, nuoli rinnassansa. Tuossa, abotti, sanoi päällikkö, olisi vuosisadaksi kylin kyniä kaikille jorvauksin munkeille, jolleivät he ruvenne kirjoittamaan aikakirjoja. Abotti kävi istumaan ja kirjoitti vitkallisesti kirjeen Briande Boiskuilbertille. Sitten lakattuansa huolellisesti pärmät yhteen, hän antoi sen juutalaiselle ja sanoi, tässä on pasisi Templestoven preseptorio kartanoon, ja pitäisipä luullakseni tyttäresi päästä vapaaksi tämän kirjeen avulla, jos nimittäin itse lisäät sille voimaa edullisilla tarjouksilla. Sillä usko minua, tuo kelpo ritari Boiskuilbert on niitä miehiä, joka ei mitään anna jollei samalla myös jotakin saa. Hyvä on, abotti, sanoi sissipäällikkö, nyt en minä viivytä teitä enempää muulla asialla kuin pyytämällä teitä antamaan juutalaiselle velkakirjan niistä viidestä sadasta kruununkorikosta, jotka sovimme lunnaiksenne. Hän saa olla minun rahavartijani, ja jos kuulisin teidän rupeavan tekemään verukkeita ja kieltävän, ettei hän saisi panna teidän laskuunne tätä maksamaansa summaa, niin hylätköön minut pyhän neitsyt Maaria, ellen polta teitä luostarinne sisään, vaikkapa semmoinen teko veisikin minut kymmenen vuotta ennen aikojani hirteen. Paljoa vastahakoisemmin kuin pyhätessään kirjettä Boiskuibertille abotti kirjoitti nyt kuitin, jossa hän myönsi saaneensa Iisak Jorkilaiselta 500 kultakolikkoa lainaksi, luvaten rehellisesti maksaa summan hänelle takaisin ja nyt virkkoi abotti Eimer, pyydän saada takaisin muulini ja ratsuni, sormukset, kalliit kivet sekä koreat vaatteet, jotka minulta on ryöstetty, ja viimein vielä, että seurassani olevat arvoisat veljet päästettäisiin vapaiksi, koska olen rehellisenä vankina tyydyttänyt teidän lunnasvaatimuksenne. Mitä munkkeihin ne tulee, herra abotti, sanoi Loksli, niin ne päästetään heti vapaiksi, sillä väärin olisi pidättää heitä. Samaten saatte myös muulinne sekä hevosenne takaisin sekä sen verran matkarahaa, että voitte päästä jookkiin asti, sillä armottomasti olisi tehty, jolle me jättäisi teille matkatarpeita. Mutta mitä sormuksiin, kalliisiin kiviin, kätyihin sekä muihin semmoisiin tulee, niin tietäkää, että meillä on herkkä omatunto. Me emme tahdo jättää teidän kaltaisellenne hurskaalle miehelle, jonka mielen pitäisi jo olla erossa elämän turhamaisuuksista, niin suurta kiusausta rikkomaan säätynsä sääntöjä vastaan pitämällä turhanpäiväisiä leluja. Ajatelkaa, mitä teette, hyvät miehet, sanoi abotti, ennen kuin käytte käsiksi kirkon perintöön. Nämä esineet kuuluvat inter sakras pyhiin esineisiin, ja kuka tietää, mikä taivaan rangaistus voi seurata, jos ne joutuvat maalikkokäsien pideltäviksi. Siitä minä pidän huolen, arvoisa abotti, vastasi Kopmanhurstin erakko, minä aion itse käyttää niitä. Ystävä tai veli virkkoi abotti kuullessaan väitteensä tehtävän tällä tavoin tyhjäksi. Jos sinä todella olet viitty hengelliseen säätyyn, niin pyydän sinua huolellisesti punnitsemaan, miten vastaat piispallesi osallisuudestasi tämänpäiväisessä toimessa. — Abotti Veikkonen, vastasi erakko, minä voin antaa sinun tietää, että kuulun hyvin pieneen hiippakuntaan, jossa olen oma piispani, ja että yhtä vähän välitän jokin hiippaherrasta kuin jorvauksin Abotista ja koko hänen luostarikunnastaan. Sitten olet kelvoton pappi, virkkoi abotti ja kuulut noitten harhautuneiden miesten joukkoon, jotka luvattomasti ottavat papin pyhän säädyn, saastuttavat kirkon hurskaita menoja ja saattavat kadotuksen tielle niiden sielut, jotka heiltä neuvoa pyytävät. Lapides pro condonantes iis antavat heille kiviä leivän asemesta, niin kuin vulkatassa 33 on kirjoitettu. Jo riittää, sanoi Erakko, eitä minun kaulani olisi tähän asti kestänytkään, jos sitä olisi voitu latin alla halkaista. Mutta sen sanon sinulle, että pidän luvallisena egyptiläisen ryöstämisenä, kun sinun tapaisiltasi pöykkeiltä papeilta riisutaan heidän kalleutensa ja leikkikalunsa. Sinä olet rosvopappi, ärjäisi abotti kovasti suuttuneena, ekskommunikabo vos, minä julistan sinut kirkonkiroukseen. Itsepä käyttäydyt rosvon ja vääräuskoisen tapaan, vastasi erakko yhtä kiukkuisesti. En ota mielisuosiolla tässä seurakuntani kuulen vastaan tuommoisia haukkumisia, joita sinä häpeämättä lasket leoistasi minulle, arvossa pidettävälle säätyveljellesi. Ossa Eius Perfringam, lyönpä luusi kappaleiksi, samaten vulkatan sanoilla puhuakseni. Oho, huudahti päällikkö, jokos arvoisat kirkon isät ovat leukasilla. Muista rauhanlupaustasi, erakko. Ja sinä abotti, jollet jo olet täydesti sovittanut syntejäsi Jumalan kanssa, niin älä suututa sen enempää tätä erakkoa. Erakko, anna tämän arvoisan isän lähteä rauhassa, sillä hän on maksanut lunnaansa. Sissit erottivat toisistaan vihaiset papit, jotka yhä edelleen huutelivat, haukkuen toisiansa huonolla latinan renkutuksella, joka abotilta sujui liukkaammin, mutta erakon suusta tuprusi sitä suuremmalla voimalla. Abotti viimein hillitsi itsensä huomatessaan arvonsa alenevan turhasta suukovusta moisen metsäpapin kanssa kuin sissijoukon kappalainen oli. Hän ratsasti siis tiehensä seuralaisineen, jotka tällä välin olivat tulleet saapuville. Hän lähti pois paljon vähemmän komeilevana ja paljon enemmän apostolisessa asussa kuin ennen tässä kerrottua tapausta. Nyt ei ollut enää muuta toimitettavana kuin että juutalaisen piti antaa jokin vakuus lunnaista, jotka hänen tuli maksaa sekä omasta että myös abotin puolesta. Hän kirjoitti siis ja vahvisti sinetillänsä kirjeen eräälle Jorkissa asuvalle kansalaisellensa, jota hän kehoitti antamaan kirjeen tuojalle tuhat kultarahaa sekä myös muutamia kirjeessä lähemmin mainituita tavaroita. Seva veljelläni virkkoi juutalainen syvään huoten, on tavaraaittojeni avaimet. Onko myös kivisen kellarin avaimet, kuiskasi Loksli. Ei, ei, Jumala varjelkoon, sanoi Iisak kirottu olkoon se hetki, jolloin vieras, ken tahansa, sai tiedon siitä salaisuudesta. Minun tiedossani se on hyvässä tallessa, virkkoi sissipäällikkö, jos vain tämä kirjeesi tuottaa meille sovitun summan. Mutta mitäs nyt, Iisak? Oletko kuollut? Oletko kiveksi muuttunut? Onko tuhannen kruununkolikon maksu karkoittanut kokonaan mielestäsi tyttäresi vaaran? Juutalainen kavahti jaloilleen. Ei, dikkon, ei, minä lähden paikalla. Hyvästi nyt sinä, jota en voi sanoa hyväksi mieheksi, mutta en myöskään uskalla enkä tahtoisikaan sanoa pahaksi. Lähtiessä sissipäällikkö antoi vielä juutalaiselle seuraavan neuvon matkalle: ole antelias, juutalainen, tarjouksissasi, äläkä sääli kukkaroasi, kun tyttäresi pelastus siitä riippuu. Usko minua, että se kulta, jonka tässä asiassa saisit säästetyksi, tuottaisi sinulle vast edes yhtä paljon tuskaa kuin jos se kuumana valettaisiin kurkkuusi. Tiisat myönsi tämän syvästi huoten todeksi ja lähti matkaan. Kaksi rotevaa metsäsissiä annettiin hänelle oppaiksi ja suojelijoiksi metsätielle. Musta ritari, jota tässä tapahtuneet monenlaatuiset tapaukset olivat suuresti huvittaneet, lausui nyt myöskin vuorostaan jäähyväiset sissipäällikölle. Hän ei voinut olla ilmaisematta ihmettelyään sen johdosta, että lainsuojattomien miesten keskuudessa vallitsi näin hyvä järjestys. Paassakin puussa herra ritari vastasi päällikkö, kasvaa joskus hyvä hedelmä, eivätkä pahat ajatkaan aina synnytä vain pelkkää pahaa. Tähän laittomaan virkaan antautuneiden miesten parissa on epäilemättä monta, jotka tahtovat niin kohtuullisesti kuin mahdollista käyttää hyväkseen ajan vallattomuutta ja saattaapa myös olla joitakuita, jotka vasten tahtoaan ja vain pakosta harjoittavat semmoista työtä. Ja semmoinen mies, kysyi ritari, on varmaan se, joka minulle nyt puhuu. Herra ritari, vastasi sissipäällikkö, meillä on kumpaisellakin salaisuutemme te saatte minusta arvella mitä tahdotte, niin kuin minullakin on lupa tehdä päätöksiä teidän persoonastanne, vaikka kummankin nuolet kenties sattuvat väärään pilkkaan. Mutta samoin kuin minä en vaadi viiä teidän salaisuudestanne, niin älkää tekään panko pahaksi, jollen omaani ilmoita. Suo anteeksi, kelpo sissi, virkkoi ritari, syystä moitit minua. Mutta saattaapa käydä, että joskus vast edes joudumme tapaamaan toisemme, tarvitsematta enää salailla mitään toisiltamme. Siihen asti me olemme ja eroamme ystävinä, eikö niin? Tuossa käteni sen vakuudeksi, sanoi Loksli, ja tahtoisinpa sanoa, että se on kelpo englantilaisen käsi, vaikka sen haltija tätä nykyä onkin vain metsäsissi ja karkulainen. Ja tässä on minunkin käteni vastaukseksi, sanoi ritari, ja minä katson kunniaksi, että sinun kätesi sitä puristaa. Sillä se mies, joka tekee hyvää, kun hänellä on rajaton valta tehdä pahaa, ansaitsee kiitosta ei vain tekemästänsä hyvästä, vaan myös siitä pahasta, jonka hän jättää tekemättä. Terve näkemiin siis nyt, kelpo metsäsissi. Näin erosivat nämä kunnon kumppanukset toisistaan, ja noustuaan vahvan sotaratsunsa selkään ratsasti Musta Ritari metsän halki uusiin seikkailuihin.